seuraamme tässä elokuvassa Rovaniemen moottorikerhoa edustavan Jyri Välikankaan menestymistä kauden 82 ensimmäisessä moottorikelkkailun Suomenmestaruusosakilpailussa. Luokassa kilpakoneet alle 750 kuutiosenttimetriä. Katsastuksessa tarkastetaan muun muassa, ettei telamattoa ole varustettu liukuesteen. Huolellinen keskittyminen on erittäin tärkeää, sillä paikalla on koko maan terävin kärkiajajakaarti. Välikangas, sinä olet harrastanut kelkkailua kaiken kaikkiaan. Kuinka monta vuotta? No, aloitin vuonna 1977 ja sen jälkeen joka talvi paitsi 78-79 talvi jäi väliin. Mikä sinut sai mukaan tähän lajiin? No, kaverit innosti lähinnä. Ensin ostettiin tavallinen kelkka, ajettiin hupia ja sen jälkeen siirryttiin kovempiin vehkeisiin. Mikä on mielestäsi parhain kilpailusaavutuksesi urallasi? Vuonna 80 olin kolmepuolikkaassa kilpakoneessa toinen ja toinen hyvä saavutus on sitten 81 vuodelta olin Ruotsi-Suomen maaottelun kakkonen. Mitä mieltä olet tämän päivän mahdollisuuksistasi? Täytyy toivoa parasta. Vehkeet on ehkä hitaammat, koska ne on vakiovehkeet ja muilla on kilpakoneet, mutta yritetään. Yritän parasta. Ensimmäinen lähtö onnistuu Jyriltä hienosti, eikä kukaan pysty vastaamaan hänen vauhtiinsa.
Välimatka toisena seuraavaan Kemin moottorikelkkaajoiden Harry Tuovilaan on venähtänyt useiksi sadoiksi metreiksi, kunnes säätämättä jääneet jarrut menettävät otteensa. Ensimmäinen erä on takana. Miten meni? Jarruongelmia, jonka takia menetin erävoito. Saat kuitenkin hienon lähdön tuossa ja johdit jopa ylivoimaisesti. Kuka oli tämä kilpakumppani, joka ajoi ohit? Se oli vanha konkari Heikki Tuovila Kemijärveltä. Ensimmäisessä erässä sijoittuminen toiseksi nostaa toiveet korkealle lähdettäessä toiseen erään. Lähtökahinoinnin jälkeen pääsee Jyri kiertämään rataa toisena. Ei, mutta katso, kun
ihan päin menossa ja se kelkka tulee, kun tilanne oli karmi. Tuon ohi, oletko sijoituksesi tyytyväinen? Kyllä olen tyytyväinen. Tässä porukassa tuo sijoitus on aivan hyvä. Miten kelkka sisään oli? Hän oli urheilukone. Oliko siitä mitään haittaa? No, hiukkasen ehkä tehossa hävitään, mutta ei suuria eroja. Ajo-ominaisuudet riittävät kyllä. Kyllä piisaa. Kiitoksia sinulle, Jyri, ja hyvää jatkoa. Kiitos. Päivän kilpailu on ohi ja alkaa 800 kilometrin öinen kotimatka.